ja Hokkihan eteni viime kaudella puolivälieriin. Mitkä ovat, Petri, tavoitteet tulevaksi kaudeksi? No, sarjassa aina mustalle hevoselle paikka ja me halutaan olla se. Ja totta kai pudotuspelien takia tätä juttua tehdään ja playoffit on tavoitteena. Ja mitkä ovat ne teesit, millä sinne playoffeihin sitten yllätään? No, mä uskon, että varmasti viime kaudesta jatketaan tiivistä puolustamista. Että meillä on puolustukseen saatu Rantasen Anssi, muun muassa Hyvärisen Ville, näkö ja koko ja erittäin kokenut ja fyysinen puolustus. Ja heidän tehtävänsä on sitten torjua kaikki yli 150 sentin korkeudella tulevat kiekot. Seppä ne ottaa ne matalemmat siellä. Kiitoksia, Petri. No, mites Teemu Virtala, sinäkin olet Mestistä pidemmän aikaa pelailut ja nyt sitten kapteenilla tässä muutama kauden. Miten sinä koet tämän kapteenin roolin? No joo, tuossa kattelin, että luulin olevani vähän kokeneempi, mutta kun katsoo näitä muita kapteeneita, niin nuoria poikia tässä vielä ollaan, mutta ollaan tosiaan saatu sinne Rantanen ja Hyvärinen, niin ne on pitänyt nyt tuon uutta ääntä ja virtaa koppiin, niin mä oon pystynyt olemaan vähän hiljemmin, että katsotaan, räjähdän tuossa sitten myöhemmin ja herättelen porukkaa vaikka. Sinä taidat olla, tuossa otit puheeksi, että olet nuori poika, 30 taitaa olla. Kyllä, kiitos, just tuli täältä. No, onneksi olkoon vaan. No mitä tuossa sanoit, että olet hiljaa ainakin toistaiseksi kopissa, mutta teot puhuvat varmaan puolestasi kaukalossa tulevallakin kaudella. No joo, ennemmin niin päin, että ehkä vähän säästelty ääntä ja naamaa tuossa vielä elokuun, että aletaan hommiin tuossa ensi viikolla tosissaan sitten. Mikä on Hokin paras osa-alue sinun mielestäsi tulevalla kaudella? Me ollaan iloisia